Se on sunnuntai-päivä. Me on saatu myös osasta Original Minit, eli Iia, Aino ja Jeminakin paikalle. Täällä vähän tuulee, niin kuin ehkä palmujen huojunnasta tuolta jostain taustalta näkee, mutta tähän alkaa tottua. Lähdetään kohta rikkojen kanssa tuuppaan 5 kilometriä reipasta tuohon maantien varteen ja sitten vähän rullaillaan mukavasti reiltoja rullauksia. Tällaista näin.